Kun sanotaanko, että ainakaan sun mielestä ei ole jännittävää. Porukas tuli leuaa ja toi viime parola. Ja sitten ne oli noita, ei se panssarijoukki ollut, vaan mikä helkkari se oli. Kyllä Suomessakin pitäisi olla niinku näillä äijillä niin kantapäin metallipalo. Kuulostaisi hyvältä. Kyllä. Ilmavoimien kavereita. Ne lentää jokainen Hornetilla. Tämä on vaan tämmöinen pakollinen muodollisuus. Pistä se YouTubeen, niin tulee meidän kommentit tähän. Niin tulee. Totta kai. Sä voit alkaa kommentoimaan tätä. No,
tahti on mikä on. Jysissä ja kävelee tossa ja kuulina väkeä. Tuntui varmaan vähän. En kattonut yhtään. Sinä iskit hampaasi äidin sormi. Paisakylästä. Paisakylästä. Täällä on valmis joku. Sitten tulee meidän Ukrainan legioona. Nämä on muuten varmaan Dragsvikin. Niin. Tuossa oli Ruotsin lipu, tuossa lipus. Kuulostaa niin kiinalaisilta. On ne vaunumiehet. Sieltä tulee. Se on oikea porukka. Sieltä tulee oikea porukka. Kaikki muut oli ihan luusereita. Mä tuon yhtään tuttu. Ekana tulee varmaan Hämeen panssaripataljoonan niinku miehet. Siellä oli kaikki vanhat chillit ja kaikki muut romut. Ei ollut tuttuja. Lukenut ja katsonut, mutta kun ei muista. Niillä ei ollut lippu, toi oli huono porukka. Vara. Sieltä tulee... Eikö noin ole laskuvarijääkäri? No ne kävelee kaikki tahti. Oh. Utista. Se oli se nyt kova porukka toi. Meidän eliittijoukko. Rajavartijat. Siis
Glorious Reserve. Thank you.
paikka menee sodan ajalta. Mä oon vaan sitä tykkää.